Päivä on vaihtunut, on sunnuntai ja tämän näköistä tuli siitä possunauta hirvipadasta. Sitä jo kerkesin tuossa vähän maistakin ja ihan suunmukaista oli. Suolaa tosin piti lisätä, vaikka minä kuinka paljon sitä laitoin, mutta tuntui, että nuo juurekset immeen sen suolan kyllä aika huolella. Mutta maistellaanpa sitä vielä videollakin tuonempana. Tuossa on muussiperunat lähdössä kiehumaan. Ja ennen, tai sillä välin kun muussi valmistuu, niin tehdään jälkiruoka. Ja ainekset olisi tämän näköiset. Eli suklaamusse on tarkoitus tehdä. Ja siellä on voita ja suklaata, sokeria, 4 munan keltuaista ja valkuaista ja murukahvia, kermavaahtoa tai kuohukermaa tässä vaiheessa vielä, joka vaahdoksi vatkataan. Niin lähdetään tekemään. Homma lähtee liikenteeseen sillä, että kattilassa on 200 grammaa. Anteeksi, ruokalusikallinen voita. Sinne laitetaan 200 grammaa suklaata. Sulatellaan se hissukseen tänne voisulan joukkoon. Kunhan nyt ensin sulasta mä voitan. No niin, levy on pois tiedeltä jo. Koska ei ole tarkoitus kumminkaan hirven kuumalla lämmöllä pitää. Niin nyt lisätään suklaa tänne ja ruvetaan tekemään tasaista massaa. Nyt on massa tasasta ja se on jonkun aikaa jäähtynyt. Nyt laitetaan tänne nuo keltuaiset. Ja tää ei saa olla liian kuumaa, muuten mennään munakkaan puolelle. Mutta tää taisi olla aika hyvä näin. Tämä vaan tasaiseksi. Tässä muuten sitten on, jos joku ihmettelee noita höttöjä, niin tässä on osa pähkinäsuklaata. Elikkä nuo on siis pähkinämuruusia. Noin, se olisi sekaisin. Sitten seuraava toimenpide on se, että tässä on vatkattuna kerma. Ja kerma on pantu noin teelusikallisen verran sitä murukahvia. Niin nyt sekoitamme nämä ainekset. Tulipas sitä aika jankkia. Pannaan tämä komeus tänne ja sekoitellaan nämä. Kokki saa olla lusikan. No. Heitetään tämä sekaari. Oi, miten hyvän makusta oli. Siinä on nyt se pohja tehtynä. Perunat kiehuu jo iloisesti tuossa. Kohta päästään muusin nekoon. Siitä minä teen kyllä video, ota sitä nyt varmaan. Jokainen tietää, miten se tapahtuu. Noin, tää alkaa olla tasasta. Seuraavaksi tässä on vaahdotettu tämä munan valkuainen. Niin lisätään se, jos hän haluaa tulla täältä kulhosta pois. On vähän oi ihme. Mä tarvin nyt jonkun toisen työkalun. Saisinko mä veitsen vaikka? Tän nuolurikin olisi ollut tietysti ihan hyvä. Mennään se tällekin. Suurin piirtein tarkasti. Ja sitten koetaan tätä varovasti tänne sekoittelemaan joukkoon. Tälleen vähän käännellään ja väännellään, niin siitä se
Mihinkähän tää kamera mahtaa muuten kuvata? No niin, suurin piirtein näette mitä me on se tehty. Taidaan taas vaihtaa työkalun avulla, sen peistet tarvii muusin tekstiä. Otetaan lusikka kauniisen käteen ja tällä kun heivata, niin saadaan vähän tehokkaammin aikaiseksi. Nyt rupes tapahtumaan. Noin. Ai. Se alkas olla siinä. Nyt ei muuta kuin pannaan kelemu päälle ja pannaan se tekeytymään tonne jääkaappiin. Nyt meillä on myös jälkiruoka valmiin ja pääsemme nyt tuon kohta tuon pääruuan kimppuun. Tämän näköistä settiä tuli tällä kertaa ja onhan mä tosiaan tää pataruokia kuvannut aiemminkin kun on tehnyt, mutta nyt oli eka kertaa tosiaan hirveen mukana. Ja täytyy sanoa, että kun se yö yli muhi uunissa, niin tää on, niin kuin minä siinä edellisellä videolla sanoin, että pitäisi tulla semmoista pillillä imettävää, niin tää todellakin on. Ei tästä nyt hirveän paljon voi enää omasta mielestä pataruoka kyllä parantua. Olisin tähän voinut vähän tuulata, vaikka punaviiniä laittaa tuohon liemeen tai muuta. Olisi varmaan käynyt hyvin. Ja ne yrtit ja kaikki, mutta tämmöisessä perusliemessäkin on oikein maukasta. Ja muuten huomioarvosta on tuolla slow cookerilla, kun tekee, mikä se nyt on, ruokahaudutin suomenkielinen nimi, niin nämä juureksetkin, kun on, vaikka nämä on siis ollut, nämä oli varmaan 12 tuntia tuolla hauduttimessa hiljaisella lämmöllä, niin nämä ei hajoa käsiin, nämä ei ole sillä tavalla ylikypsiä. Näistä ei tule semmoista pillillä imettävää mössöä, vaan nämä on ihan, tässä on semmoinen pieni suutuntuma kumminkin olemassa. Eli tuo on tosi loistava keksintö. Suosittelen hankkimaan, jos tykkäätte pataruuista. Aikaa ottaa, mutta tulee hyvää. Ja nyt vielä pannaan nyt samalle videolle tämä mussenkin makuutesti. Ehkä vähän minua tuo, no pähkinät häiritsee tuolla, mutta aivan täyteläisen makuista on. Vähän meni arviolta tuo kahvin määrä, mutta kyllä se teelusikallinen riitti tuohon määrään. Minä voin laittaa ohjeet tuohon videon alapuolelle, niin voitte kokeilla. Kyllä täydet vitoset paukkuu molemmille näin. Niin, suosittelen kokeilemaan, mutta minä jatkan nyt syömistä ja palataan taas. Se on moro.